No, isäryhmät on todellakin suljettuja ja niissä pohditaan vanhemmuutta isyyden kautta. Siellä jaetaan tietoa isyydestä ja pohditaan sitä omaa tapaa olla isänä. Ja sen punainen lanka on osallistuva isyys. No, ensinnäkin isät on kokeneet, että se isyys on heidän miehuuden rooleista se tärkein. He on kokenut se kunnioituksena ja arvostuksena, että he on kutsuttu ryhmään ja he on päässeet osallistumaan siihen ryhmään. Se on ollut paikka monille isille, jossa he ovat ensimmäistä kertaa elämässään kohdattu nimenomaan isinä. Muutosta he ovat saaneet sen ryhmän kautta siihen, että miten he suhtautuu omaan lapseensa. Ja tätä kautta on koko perhe hyötynyt isän osallistumista isäryhmään. Ne ryhmät on meillä ohjaajillekin todella arvokkaita ja me ollaan aina niistä saatu myös itsekin paljon ja sen takia haluan kiittää ihan jokaista isää, joka on ryhmään osallistunut.